Moi. Tällä viikolla täällä eduskuntatalossa on suunnilleen joka kokoustilassa käsitelty lapsiin kohdistuvia seksuaalirikoksia. Tämä ilmiö ei ole Suomessa uusi. Samalla pitää sanoa, että jo ennen vuoden 15 pakolaiskriisiä tiettyjen lähtömaiden Lähi-idässä, Pohjois-Afrikassa, sieltä tulleet ihmiset olivat yliedustettuina seksuaalirikoksissa. Ja tietenkin pitää vielä sanoa, että se, että jotkut erinäköiset, eri taustasta tulevat syyllistyvät törkeisiin rikoksiin esimerkiksi lapsia kohtaan, ei tietystikään ole mikään syy kohdistaa koko siihen porukkaa vihapuhetta, saatikka syyllistää kaikkia sen näköisiä ihmisiä tai sieltä tulevia ihmisiä näistä rikoksista. No mistä eduskuntaryhmät ovat nyt sitten yhdessä sopineet? No ensinnäkin, että hallituksen ja siis ministeri Häkkäsen antama esitys, jolla kiristetään lapsiin kohdistuvien seksuaalirikosten rangaistuksia, sitä viedään reippaasti yhdessä eteenpäin. Toiseksi hallituksen eli ministeri Mykkäsen antama esitys, jolla poliisin mahdollisuuksia käyttää erilaista tietoa parannetaan, sitä viedään yhdessä eteenpäin. Ja kolmanneksi hallituksen eli ministeri Mykkäsen esitys, jolla kansalaisuuden poisottaminen kaksoiskansalaisilta eräissä kaikkein törkeimmissä rikoksissa, sitä viedään yhdessä eteenpäin. Samalla haluan torjua väärinkäsityksiä. On väärä käsitys, että Suomi päätti ottaa vuonna 15 syksyllä kymmeniä tuhansia irakilaisia ja muita turvapaikanhakijoita. Emme me päättäneet ottaa. He tulivat tänne ja kansainvälisten sopimusten mukaan meillä oli velvollisuus käsitellä heidän turvapaikkahakemuksensa. Kuten tiedetään, osa niistä oli perusteltuja, merkittävä osa ei ollut. Toinen väärinkäsitys, että hallitus ei olisi nyt 3 vuoteen tehnyt mitään. Asia on päinvastoin. Maahanmuuttokriisin seurauksena meillä tehtiin turvapaikkapolitiikkaan suunnilleen kaikki ne kiristykset, jotka oli mahdollista tehdä kansainvälisten sopimusten ja oman perustuslakimme puitteissa. Tämän on myös todennut sisäministeriön tämän puolen korkein virkamies Jorma Vuorio. Mutta mikä on oleellista? Näitä kiristyksiä on koko ajan rajusti vastustettu. Tietysti vihreät, tietysti vasemmistoliitto, merkittävä osa demareita, tietysti nämä niin sanotut oikeustieteilijät ja myös valtamedia. Esimerkiksi Helsingin Sanomat ja Yleisradio ovat tehneet lukuisia kriittisiä juttuja, joissa käytännössä kritisoidaan niitä muutoksia, joita tehtiin perheyhdistämissäädöksiin, joiden muutosten perusteena oli se, että meidän ei pidä näissä asioissa olla eri linjoilla kuin esimerkiksi muiden Pohjoismaiden. Sen lisäksi hallitusta on laajasti arvosteltu esimerkiksi siitä, muun muassa demareiden toimesta, että hallitus ja kokoomus ei halua laittomasti Suomessa oleville, eli kielteisen päätöksen saaneille, nykyistä laajempia terveyspalveluja tai maksaa samaa perussosiaaliturvaa kuin laillisesti Suomessa oleville. No vaikka paljon on tehty, niin totta kai muun muassa Oulun tapausten jälkeen on tehtävä vielä enemmän. Ensinnäkin hallitus on luomassa lisää voimavaroja ja parantamassa yhteistyötä koulun, poliisin, sosiaalitoimen ja nuorisotoimen kesken, jotta voitaisiin ehkäistä lapsiin kohdistuvia rikoksia. Sen lisäksi olemme hallituksessa vielä katsomassa, onko meidän omat tulkintamme joistakin kansainvälisistä sopimuksista liian tiukat. Esimerkiksi me tiedämme, että me voimme ottaa kansalaisuuden pois sellaisesta kaksoiskansalaiselta, joka tekee terroririkoksia tai maanpetosrikoksia. Mutta eikö todellakaan EU-direktiivi mahdollista sitä, että kaksoiskansalaisuus voitaisiin ottaa pois myös sellaiselta, siis Suomen kansalaisuus pois myös sellaiselta kaksoiskansalaiselta, joka syyllistyy esimerkiksi lasten raiskauksiin. Sen lisäksi kaikki muutkin kivet ministeri Mykkäsen valmistelun pohjalta ollaan kääntämässä, mitä käytännössä voitaisiin vielä näiden törkeiden raukkamaisten rikosten estämiseksi tehdä. Tämä ehkä tällä kertaa. Huomennahan me lähdetään kaikki risteilylle. Kokoomusristeilyllä on normaali meininki. Päivällä toinen toistaan parempia seminaareja ja kokouksia. Ja yöllä tietysti rajua ryyppäämistä ja villiä seksiä. Minä ainakin lähden sinne. Nähdään siellä. Moi!